Savipää. Savipää, joo. Noin auto on katsomassa. Kyllä mulla varmaan semmonen 38 ja 5 on autokuumetta. No meitä löytyy siihen kyllä lääkkeet, joo. Hyvä. Joo. No mitäs sulla tulisi vaihdossa? Toi Volvo. Volvo, joo. Paljon sillä on netto? 400 000. Se on tosi paljon. Joo. Jukka! Joo. Pittikö katsoa tuon Volvo? Tuo vihreä varkkuko? Se just se. Kuules. Don't worry, kyllä me sulle kuule auto löydetään. Tuus kattoo. Tässä olisi tosi iso Ford Galaxy, 150 000 rullattu 99. Todella hieno. Musta. Tää on hieno auto. Tää on tosi hieno auto. Tässä olisi nyt vähän erikoisempaa. Tässä olisi tämmönen Bemarin M3-malli. Tässä joku 20 000 mittarissa ja 6 sekuntia niin kiihtyvyys 0–100. Hyvä väri. Tää on hieno väri. No sitten olisi vähän sporttisempi Bemari tässä 325. Tässä on nahkajakkara. Kaikki herkut on. Ja huippunopeus 220. Tääkin on tosi hieno. Mulla on ollut tämmönen. Sitten olisi vähän hauskempi vaihtoehto. Tässä saisi 2 autoa yhden hinnalla. Mitäs sanot? Nää on tosi hienoja. Joo, mulla on tämmönen. Tai tämmöset. Punainen Volvo. Joo, tää on tosi hieno. Tää on hieno. Hei, mutta tuollahan on tommonen, kato. Aha, noniin. Tää on vähän tummempi kuin se mun. Tää voi olla vähän astetta tummempi. Tää on tosi siisti kyllä. Tää on kyllä siisti, joo. Todella. Täällä on heti semmonen niin kuin uuden tuoksu. On. Mitä sä luulet, paljon mun pitäisi maksaa väliä, jos mä ottaisin? Siis tässä olisi kyllä tuttu kyyti, niin. Kyllä. Mennäkö, että tää olisi sun auto? Tää vois olla mun auto kyllä. No niin, Savipää, tommosta välirahaa. Ajattelin. 12 000 euroa. Tää on ehkä vähän tiukka mulle kyllä, että en mä tiedä pystynkö mä ihan näin. No kyllä mä sen pystyn kymppiin sitten laittaa. Aha. Pidetään vanhat talvirenkaat siinä ja 10 väliä. Niin Joo. kaupat syntyy. Onko se osamaksu sitten? Osamaksulla joo. Kuinka pitkää aikaa? No mitä on mahdollista? No aina 6 vuoteen asti on mahdollista. Ja se on sitten se 6 vuotta. Joo, no sitten, jos on 6 vuotta, niin tässä on 6 vuoden paali. Joo. Viet sen alakertaan, tytöt printtaa niihin summat ja tilisiirrot käyntiin ja paperityöt alhaalla tytöt tekee sitä hommaa. No Jukka! Joo. Onko sulla se Volvon avain? Ja oli se vihreä varmari. Niin just se. Mm. Ole hyvä. Tämähän on täällä. Kovaan ajoon. Joo. Tääkin on hyvä, kun tää on tuttu, niin tää ei tarvi opetella mitään uusia. Tää on hiljaisempi kuin se mun vanha. Tää on hieno auto. Moi. Varo. Jukka, mitä tuossa oikein tapahtuu? Parkut viedään käsistä.